Niin ei, tässä ei kuulu äänet ennen kuin se lähtee koneella. Ai jaa! Jollain numerolla kuuluu, mutta ei täällä. Onhan me siitä kuunneltu niitä ääniä. Ei tästä kuulu ne. Mistä se kuuluu? Koneelta. Ja? Koneelta. Onhan me siitä, kun sä laitoit silloin kerran, kun me katsottiin niitä, kun missä mä sanoin, että täällähän... Niin, mutta me katsottiin koneelta. Ei kun ne oli mun kännykästä. Ei ollut mun kännykästä. Kipiäiti nauraa sulle, sä oot ihan höppää. Ihan höppää oot. Höppää. Väsyttää. Tää väsyttää sen silmistä näkkeensä. Tulee pitkä video. Noi hieno koira. Noi justiin Kipi on hieno. On Kipi hieno koira, nätisti osaa olla. Noi justiin. Nätisti olla. Noi hyvä. Joo, ihan. Ei sitä mekkalota. Alas.